Hyvää iltaa kaikille ja lämmin kiitos Mikko Savolle, että olet jälleen kerran vieraillut täällä Pohjois-Pohjanmaalla ja tuonut osaamistasi yhteiseen käyttöön ja myöskin kuullut alueen huolia. Ja kiitos Hanna-Leena Mattilan hyvästä puheenvuorosta ja myöskin hyvää iltaa sinne linjoille. Mukava, että tämä tilaisuus priimataan, niin pääsee sitten laajemmin ihmiset kuuntelemaan. Moni laittoikin jo viestiä, että olisiko mahdollista etänä seurata. Korona-aika opetti meille näitä hyviä käytäntöjä, että aina ei tarvitse välttämättä liikkua. Tällaista keskustalaista monipaikkaisuutta myöskin näin, niin näiden tilaisuuksien osalta. Keskustan tilanne on tosi mielenkiintoinen. Ennen vaaleja samat tahot, ennen vaaleja toivat esiin, että mihin keskustaa ylipäätään tarvitaankaan ja onko keskusta aika jo ohi ja auringonlaskupuolue ja niin edelleen. No, vaalien jälkeen kiinnostus keskustaa kohtaan olikin kovaa ja on ollut kovaa ja keskustaa onkin tarvittu. Meitä on maaniteltu myöskin hallitusyhteistyöhön mukaan, mutta kyllä tämä toinen peräkkäinen rökäle tappio on niin kuin selvä merkki siitä, että nyt on keskusta aika olla oppositiossa ja muiden aika kantaa vastuuta. Ja kuten Mikko Savola hyvin kuvasikin, myöskin lunastaa niitä lupauksia, joita suomalaisille ovat antaneet. Ja keskusta aivan varmasti tukee kaikkia hyviä esityksiä, joita hallitus tulee tekemään. Että ei missään tapauksessa ole itse tarkoitus vastustaa kaikkia, vaan me ajatellaan ilman muuta isänmaan parasta ja sitä, että mikä meille olisi hyväksi. Mutta tämän tilaisuuden aihe on tosiaan Pohjois-Suomi, Pohjois-Suomen tulevaisuus. Pohjois-Suomi oli ennen vaaleja paljon esillä ja on ollut nytkin esillä. Meillähän tämä tilanne on todellakin dramaattisesti muuttunut, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan ja itäraja on kiinni. Liikenneyhteydet, muut yhteydet, Norja ja Ruotsi ovat yhä tärkeämmät ja ilman muuta me tarvitaan paljon kehittämistä vaikkapa liikenneväylien osalta siihen, että meillä tarvittaessa, jos meriyhteydet jostain syystä menee kiinni, niin sitten yhteydet Ruotsia ja Norjan kautta myöskin sinne satamiin toimii ja pelaa. Ja keskustahan oli ainoa puolue, joka vaaliohjelmansa otti myöskin pohjoisen kasvun ohjelman. Että me tarvitaan erikseen oma pohjoisen kasvun ohjelma, joka liittyy juuri tähän muuttuneeseen tilanteeseen, mutta myös siihen, että meillä on noin 50 miljardin investoinnit tulossa Pohjois-Suomeen. Kaivannaisiin liittyviä, energiaan liittyviä, metsäteollisuuteen liittyviä uusia investointeja on tulossa ja on jo tehtykin. Pohjois-Suomessa on todella paljon mahdollisuuksia ja meidän pitää tukea meidän teollisuuden ja muun elinkeinoelämän toimintaedellytyksiä ja pidettävä huoli esimerkiksi siitä, että mahdollisimman hyvin jatkuisi se vahva koulutuspolitiikka, jota viime kaudella tehtiin. Keskustan johdollahan koulutuspolitiikassa tehtiin tosi vahva suunnanmuutos. Me saatiin Pohjois-Suomeen uusia koulutusaloja, uusia koulutuspaikkoja, mikä on yritysten kannalta tärkeää ja mikä on meidän nuorten kannalta tärkeää. Pohjois-Suomi on edelleen lasten ja nuorten maakunta. Meillä on, vaikka meilläkin syntyvyys on laskenut, niin meillä edelleen syntyy paljon lapsia ja meidän nuoret tarvitsee koulutuspaikkoja ja yritykset tarvitsee työntekijöitä. Ja se palvelee kaikkia, kun väki voi kouluttautua täällä ja kun yritykset saavat täältä sitten työvoimaa. Ja me tarvitaan myöskin muualta lisää työntekijöitä. Meillä yrityksissä on tällä hetkelläkin vielä kova työvoimapula. Hanna-Leena otti aivan oikein esille myöskin tämän väestöpolitiikan Pohjois-Suomen kannalta. Syntyvyys on romahtanut koko Suomessa. Jos ajatellaan niin Pohjois-Suomea kuin koko Suomea, niin kyllähän meillä pitää tehdä vahvaa perhepolitiikkaa, semmoista keskustalaista linjaa, jossa kannustetaan ja rohkaistaan ihmisiä ottamaan lapsi vastaan. Ja viime kaudella me esimerkiksi korotettiin opintotuen huoltajakorotusta ja lapsilisiä, ja tätä linjaa keskusta mielellään jatkaa. Mä oon itse ollut tuossa keskustan tämmöisessä talouspolitiikkaa pohtivassa työryhmässä, kun ollaan tämä opposition kautta nyt lähdetty tarkastelemaan ja valmistautumaan siihen. Ja siinä tietysti se päälinja on se, mikä meillä oli ennen vaalejakin, että keskusta on ilman muuta sitä mieltä, että meillä pitää taloutta tasapainottaa. Me joudutaan valtion menoja tarkastelemaan ja sopeuttamaan ja leikkaamaan, mutta sillä tavalla, että se tapahtuu alueellisesti ja sosiaalisestikin oikeudenmukaisesti. Meidän pitää pitää heikommassa asemassa olevista huolta ja pitää huolta siitä, että koko Suomessa saadaan alueiden omat voimavarat parhaalla mahdollisella tavalla käyttöön. Ja keskusta edelleen pitää kiinni siitä ajatuksesta, että me halutaan meidän lapsiperheitä tukea sillä tavalla, että lapsilisät tarvitsevat korotuksen, koska me nähdään se, että kun tuetaan perheitä ja heidän myöskin
taloudellista tilannetta, niin se heijastuu koko Suomeen sitten. Me kaikki tietää ne ongelmat, joita meillä tällä hetkellä perheissä on. Että liian monesta perheestä joudutaan lastensuojelun asiakkaaksi tai koulussa on ongelmia. Ja monesti ne lähtee nimenomaan sieltä ruohonjuuritasolta, sitä kodeista ja perheestä. Että kun koteihin ja perheisiin kiinnitetään huomiota ja luodaan sinne sitä hyvinvointia, eli se näkyy sitten kaikkialla yhteiskunnassa. Ja ehkä me voitaisiin myöskin saada jonkunlainen myönteinen käänne tähän syntyvyyteen niin, että meillä Suomessa syntyisi enemmän lapsia ja sitä kautta saataisiin myöskin valoisampaa tulevaisuutta. Ja tämä heikentynyt huoltosuhde vaikuttaa aivan kaikkeen se, että kun meillä entistä enemmän on iäkkäämpää väestöä, vähemmän on lapsia ja nuoria, niin se sitten haastaa meidän eläkejärjestelmää ja työvoimasantia ja niin edelleen. No, tällaisilla ajatuksilla tähän iltaan ja uskon, että meillä syntyy hyvää keskustelua näistä puheenvuoroista.